Täällä taas DJ Pet ja nyt olisi ensimmäinen askarteluvideo. Joo, sori nää alkuselitykset. Nää mun aloitukset on kanssa aika huono, ihan sama. Sori, ei oo tullut vielä pitkään aikaan, koska mulla on ollut vähän niinku lomia ja tälleen. Mun pitäisi alkaa tehdä taas musiikkivideoita, kun ne tyypit tykkää niistä. Tai siitä Faded musiikkivideosta, joka on mun ensimmäinen musiikkivideo ja toinen video tällä kanavalla, niin tyypit tykkää siitä ihan hirveästi, niin pitäisi tehdä niitä varmaan lisää. Mutta joo, eli nyt mä näytän miten mä teen petseille sellaisia hienoja pikkuleipiä. Ja niin, aloitetaan! Okei, joo ei. Ja mä voin sanoa että tähän väliin, että näiden pikkuleipien teko ei vie hirveästi aikaa. Että voisin nyt arvata, että nämä on tosi helppoa tehdä. Mutta joo, mä näytän tarvikkeet, eli Play-Doh, tällaista massaa, ruskeita. Tällainenkin ruskea käy, mutta jos ei ole valmis ruskeita, niin se vähän sekoita sitä sitten punaisesta, keltaisesta ja sinisestä. Katso paremmat ohjeet sitten äätäis TV:n askarteluvideosta, jos sieltä sisältöä äätäis TV:n. Mä en kuitenkaan linkkaa sitä tonne alas, koska mä en oo sellainen ihminen, että mä linkkaan joidenkin kanavien linkit ilman lupaa, mutta kuitenkin en tee. Niin tällainen valmis ruskea väri. Sitten tässä on tällainen pullo, tää ei oo siis mikään tarvike, mun kamera ei siis pysy pystyssä, niin mun pitää ottaa. Sitten tällainen teline, jossa niinku voi tehdä tällaisia hommia. Ja sitten kun toinen laittaa Play-Dohta, niin sitten tekee vaan tälleen. Mutta joo, eli mä käytän tätä, tätä pitää käyttää, tätä muottia. Jos sulla ei ole tätä, niin sitten on vähän huonompi juttu, että sä et voi tehdä näitä. Eli mä nyt käytän että tästä tulee nyt pikkuja. Eli aloitetaan! Otat tätä sun ruskeaa väriä, jota sä oot sekoittanut tai ottanut täältä valmis. Sitten hommasta tonkoon. Niin ota sitä sen verran, kuinka paljon teet niitä pikkuleipiä. Ja aina jos mä teen petseille jotain, niin mulle ei ikinä riitä mikään, jos mä teen petseille jotain. Siis ei niinku ikinä riitä mikään juttu. Niin, eli sitten mä niinku tällainen pehmennän tätä, koska toi mun auki tohon jää Play-Dohta, ihan sama. Ja sitten otan mun kameran. Sitten että sä niinku laitat ton tän Play-Dohn tohon muottiin ja niin no kato mua. Mä niinku painan sitä tohon. Sit tuli tollanen ja sit mä otan nää reunukset pois, niin nähdään kohta. Eli nyt nää reunat on otettu pois, nää ylimääräiset ja tästä tuli ihan tällainen hieno. Ja niin, mä en nyt tee näitä yhtään enempää tässä videolla, koska sekin riittää, että tuo yksi näkyy, sillä niin. Mä laitan nämä reunat sitten tänne tonne noin takaisin. Ja näin tässä on petseille hieno pikkuleipä. Sanokaa jotain askarteluehdotuksia tuolla alhaalla, mitä mä voisin tehdä, niin nähdään sitten tulevissa videoissa. Hei hei! Uhu! Ai, heippa!